Oho. No niin, mä oon parkkannut tänne jonkun mökille auraava tieni. Mä lähden Hiihrolle. Täällä on varmasti -10 astetta pakkasta. Vähän tuoretta lunta. Täällä on vielä kiipeä. Toi menee takas maantielle. Ja tänne suuntaan menee Butler ja Vuorijärvelle. Lähelle metri lunta tossa. Täällä on jonkunlainen hanki alla. Tässä mä oon taas skidupolulla. Sukset luistaa erittäin hyvin. Katos tos, noin voi olla ilveksen jäljet. Oho, kun lumi on syvä. Kuin hitto mä pääsen tästä ylös. On tää aika hullu. Hullu. Kautta mitä mä valikoin. Harmi, ettei pääse nopeasti. Ehkä tosta. Tai tuolta. Oho, hattu jäi perkele. No niin, nyt tässä suossa voi päästä vähän paremmin siihen järveen tai lammeen, mistä se lähtee, se joki, puro, oja, miten hitto se on. Onnen kiitos, toin leveät sukset. Meinasin ottaa ne kapeammat ionit, mitä on vaan 83 milliä, niin mä olisin varmasti kääntynyt takaisin. Joskus reunasta on vähän parempi mennä. Ei ole niin tiheästi tota leppää. Tuolla näyttäisi niin kuin tulisi joku lammi tai pieni järvi. Mä jatkan tätä reunaa pitkin. On aika hyvää menoa. Tossa on mun ilvesystävä tullut samaa kautta, mutta pääsee mäet paremmin ylös. On tosi komea, täällä ei kuulu mitään ääntä muuta kuin tuuli ja tiitiäinen siellä ja täällä. No tästä kohtaa se joki sit lähtee ja tuolla se järvi onkin. Iso mänty kaatunut tuolla. Pitäis melkein mennä mäkeä laskemaan. Joo, järvellä sukset. Ei upo paljon mitään. Oho. Nyt miten?
kerran. Ehkä täältä. Tää on tosi kivaa menoa. Se on niinku joku peli olis. Jotain palloja. Ja päältä täytyy mennä. Oho. Tos voi olla laho alta. Uskaltaisiko hän varovasti mennä ylit? Totta kai. Pitäis nyt jo melkein toiselle puolelle mennä. Oh, toi oi voi olla minkä, mä tiedän mitä se on suomeksi. Tuossa on tuollainen komea kallio. Reuna. Oho, tästä täytyy taas miettiä, miten pääsee jatkumaan ilman vaikeuksia. Olisi pitänyt hiihtää toiseen suuntaan, että aurinko on selällä, tulee parempi video. Pääsisiköhän ton puun päältä tai mennä ympäri. Me yritetään typeryksiä. Onhan toi elukka mennyt siitä yli. No, täytyy katsoa miltä jäljet nyt näyttää. Tarvii vähän ilmaa, tulee liian kuuma. No terve, Janne tässä. Nyt mun täytyy päättää mihin suuntaan mä menen. Mä tulin tuolta suota pitkin. Tonne menee sinne Rakov päin. Ja tänne menee Vuorijärvelle. Niin mä luulen, että mä menen sinne Vuorijärvelle. Sen takia, että saa laskea mäkeä. Täytyy sen ainakin 50 metriä tai 70 metriä korkea olla. No niin.
Tuossa on komea mäki. Se näyttää aika suurelta, varmasti 100 metrin. Olisi tosi kiva laskea sitä. Niin komea kohta, että melkein on pakko yrittää vähän kiipeä ja sit laskea. Mut miten tää onnistuu? Onhan tos jo 20 metriä kiipennyt. Tosta kyllä pääsee. Oho, voi helkkari. Tuolla se mäki vielä nousee ja nousee. Pakko mennä katsomaan. No mitä jos yrittäis tästä jo mennä? Makeesti laskeunnuin tuohon järvelle. Oo, eihän se järvi ole vielä. Tää on vielä joku lammi. No. Ei pitäis pitkä matka sinne Vuorijärvelle enää olla. Ehkä se on jo tossa. No niin, tässä me ollaan Vuorijärvellä. Ja tuolta meiltä mä oon tullut toiselta parkkipaikalta. Sitten tonne voi jatkaa Saapasjärvelle. Tässä järvessä pitäisi saada purolohia. Polku menee järvelle, mut siellä on aika kova tuuli, niin mä menen tätä pitkin.